stroke. 1-0. Kaksi nolla. Kolme nolla. Väärin. Neljä nolla. Pelataan letpallo. Letpallo. 4-0 oikea. Syötövaihto. 1-4. Syötövaihto 5-1. Syötövaihto 2-5. Syötövaihto 6-2. Väärin. Syötövaihto 3-6. Pelataan letpallo. 3-6 oikealta. Syötövaihto 7-3. Kahdeksan kolme. Väärin. Syötövaihto 4-8. Väärin. Se oli väärin. 2 pomppua. Vanha. Syötövaihto 9-4. Pelataan letpallo. 4-8 oikea. Syötövaihto 9-4.
Syötövaihto 5-9. Eilet. Syötövaihto 10-5. Eräpallo. Eräijänen 11-5. Viisitoista. Pelataan ottelun toinen erä. Äijänen johtaa erin 1-0, syöttää 0-0. Yksi nolla. Piste 2-0. Väärin. 4-0. Syötövaihto 1-4. Väärin. 2-4. Thank you.
syötövaihto 5-2. Väärin. 6-2. Seitsemän kaksi. Väärin. 8-2. Syötövaihto 3-8. Väärin. 9-3. Väärin. Eräpallo 10-3. Väärin. Erääjäinen 11-3. Viisitoista. 1. kentällä aika. 3. erä. Äijänen johtaa erin 2-0 ja syöttää 0-0.
1-0. Syötövaihto 1-1. Väärin. Syötövaihto 2-1. Väärin. Syötövaihto 2-2. Kaksi. Väärin. Syötövaihto 3-3. Syötövaihto 4-3. Väärin. Syötövaihto 4-4. Syötövaihto 5-4. Väärin. Syötövaihto 5-5. Kuusi viisi. Seitsemän viisi. Väärin. Kahdeksan viisi. Väärin. Syötövaihto 6-8. Syötövaihto 9-6. Syötövaihto 7-9. Väärin.
89. Väärin. Eräpallo 10-8. Ottelupallo, anteeksi. Erä Äijänen 11-8 ja ottelu 3-0.